toivotaan ainakin, että tämä tajua mut niin kuin yhdistäisi näitä eri ammattilaisia. Sitä kautta me saadaan se voimavara, mikä kaikilla on, niin tekemään samantyyppisillä toimintamalleilla. Että mä luulen, että tekijöistä ei pula, mutta osaamisesta toimia yhdessä, se on meille kova haaste. Varmaan kaikilla on ollut semmoista tarvetta että miten, ja kysymystä, että miten päästäisiin aikaisemmin kiinni näihin kasvaviin vaikeuksiin lapsella tai nuorella. Ja se halu, me puhutaan paljon ennaltaehkäisystä ja tähän kohdistuu semmoisia toiveita, että onnistuttaisiin tällä paremmin ehkäisemään vaikeita asioita. Näihin kokonaiskustannuksiin nähden tämä on aika pieni satsaus kuitenkin taloudellisesti, että se, ja sitten mehän ei tiedetä tämän vaikuttavuutta, että se on, siitä ei ole tarkkaa tutkimustietoa, mutta täytyy kokeilla uudenlaisia toimintatapoja, että ei voi vaan tehdä aina lisää samaa, mitä aina ennenkin on tehty. Miten perheiden kanssa toimitaan? Et se on ehkä se kuitenkin viime kädessä se vaikein asia. Osataan lähestyä perheitä oikein, että ymmärrys siellä on siihen, että me ollaan oikeasti tukemassa ja auttamassa, eikä missään tapauksessa niin kuin toimimassa ikään kuin vanhanaikaisina sellaisina nuorisoihmisinä, jotka lähtee niin kuin syyttämään jotakin. Ja tässä on kova työ, koska voi olla, että kaikissa perheissä niin juuri tämän sanoman vieminen, että me olemme auttavassa, voimmeko auttaa, niin se on se niin kuin iso kulttuurikysymys. Ja sitä me opetellaan.